Enskarikyttä moi! Arvatkaa missä mä oon. Tänään mä oon tuolla The Favoritein kutsuvierasnäytöksessä. Ja sit täällä on semmosia muikkeleita, jotka on siis pukeutunut ihan. Nää muikkelit pilaa mun niinku vibe. Siis katso! Mä oon pukeutunut siis tämmöseen telttaan ja heillä on tollaset, että heillä on laittanut parempaa päälle. Siis oikein okay, kateellisia on. Kun mulla on tämmönen tumma ja tulinen ja seksikä, se on tommosia neitseellisiä. Tänään mä ajattelin kysyä jengiltä, mikä on niitten lempiasia maailmassa. Mulla on kysymys patterista, koska tää elokuva The Favorite kertoo siitä, kun kuningatar yrittää löytää tällaista niinku mielikkiänsä. Niin mä kyselen sulta nyt sun lempiasioita ja sun pitää vastata nopeasti. Yes. Suosikki jäätelö. Vanilja. Trio. Se on niinku, toi on trio niinku huijausta. Se on totta, koska siinä on kolme asiaa. Siinä on kolme asiaa. Elikkä mä otan tiikeri. Kolme kaveri pähkinä sukulla. Suosikki viikonpäivä. Lauantai. Sunnuntai. Maanantai. Why? Suosikki juhla. Halloween. Joulu. Joulu on ihana. Joulu voisi olla kaksi kertaa vuodessa. Niin on. Suosikki pizzan päälle. Anjovis. Mozzarella. Avokado. Wow, nainen! Tällainen voimainen. Suosikki aihe koulussa. Historia. Niinhän sen näkee, tosi historiaa vähän opiskeltu. Historia. Historia. Historia? Joo. Oliko se historian nörtti? Olen se, joo. Näistä saa valita toisen, ja toista ei ikinä enää. Ei ikinä ikinä. Musiikki vai elokuvat? No tavallaan mä valitsen musiikin, missä meillä on mykkäelokuvia. Musiikki lakkaa olevasta. Elokuvat. Elokuvat loppuu, kyllä mä musiikin. Joo. Se on hyvä. Siinä meni sun duudit. Koirat vai kissat? Kissat. Kissat. Liian kuuma vai liian kylmä? Liian kylmä. Sama. Sä voi laittaa lisää vaatetta päälleensä. Liian kylmä. Koska mä oon liian kuuma. Mitä mieltä sä oot noitten asuista tuolla? Ne ei pärjää sillä millään tavalla, mutta kiva, että ne yrittää.